No kyllä, kyllä oli joo, että se, se syntyi meille silloin, että se tamma oli meidän ja sen kanssa tuli touhuttua oikeastaan siitä pikkuvarsasta asti sinne derbyyn asti ja vähän vielä sen jälkeenkin. No kyllä on tosi hyvät muistot, että Riteriumissa silloin epäonnistuttiin, niin kyllähän se hieno asia oli sitten, että hevonen oli oikein hyvä silloin derbyn aikoihin ja jänniä hetkiä elettiin. No kyllähän tietysti eduspiidi tulee sanottua, mutta kyllä itse oli silloin tosi nuori, mutta kyllähän Pilitekitti kun voitti, niin oliko se 7. vai 8. lähtö kun se voitti, että kyllähän sekin oikeinkin kova suoritus on. No kyllä se siipiskitti on, että kyllä se meni kuin hölkkää että oikein hienon näköinen hevonen. Lähtölinjaan nyt 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja matkaan ampuu parhaiten yksin Nino Savoy. Nino Savoy ottaa johtopaikan laukkanumerolle 4 Hukevan Kemp. Yksin Nino Savoy menee kärjessä, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Sitä lähinnä tulee toista rataa juoksevaa 3 Columbo, perässään 5 Indian Silver. Sitten sisällä 9 Bray Melody, toista rataa tulee 2 Eduspeedi. Seuraavina 3.7 Shooting Steel ja toisella 10 Hakki Kemp, sisärataa 11 Melrose Laukko. Tullaan etusuoralle ja kärjessä menee 1 Nino Savoy. Numero 1 Nino Savoy on johtopaikalla ja avauspuolikas mennään aikaan 12.5. Johtavan takana juoksee 3 Columbo, sisällä kolmantena tulee 9 Brave Melody, toista rataa ilman vetoapua 5 Indian Silver, takanaan 2 Eduspeedi. Sisällä neljäntenä 11 Melrose Laukko ja vauhti on rauhoittunut, sisällä seuraavana 12 Question Mark, takanaan 6 Nick of Time. Eduspeedin perässä puolestaan 10 Hakki Kemp, sitten toisella 4 Hukevan Kemp, jonka takana puolestaan 8 Sensation Ride, toisella viimeisenä 7 Shooting Steel. Takasuoraan mennään ja ensimmäinen kierros on täyttymässä numeron 1 Nino Savoy pitäessä johtopaikkaa. Nino Savoy johtaa ja 2 Eduspeedi parantelen asemiaan 3000 metriä mennään 17.5. 17.5 ensimmäinen kierros ja nyt on 1,5 kierrosta jäljellä suuren suomalaisen derbyn finaalissa 19.97. Kärjessä menee 1 Nino Savoy. Nino Savoy johtaa 2 Eduspeedi, juoksee nyt toisella ilmanvetoapua johtavana takana puolestaan 3 Columbo. Toisessa ulkona nyt 5 Indian Silver, kolmannessa parissa 9 Brave Melody, 10 Hakki Kemp. Hakki Kemppiä seuraa puolestaan toisella 4 Hukevan Kemp, sitten 11 Melrose Laukko sisällä. Parissa 12 Question Mark, 8 Sensation Ride, viimeinen pari 6 Nick of Time, 7 Shooting Steel. Etusuora ja 1100 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 1 Nino Savoy, puolittaa rinnalla 2 Eduspeedi. Johtavan takana on 3 Columbo, toisessa parissa ulkona 5 Indian Silver. Kolmas pari 9 Brain Melody, 10 Hakki Kemp, neljäs pari 11 Melrose Laukko, 4 Hukevan Kemp ja viides pari 12 Question Mark, 8 Sensation Ride. Viimeisessä parissa jatkavat edelleen 6 Nick of Time, 7 Shooting Steel, 800 metriä matkaa maaliin ja 1 Nino Savoy. 1 Nino Savoy johtaa, puolittaa rinnallaan 2 Eduspeedi, johtavan takana 3 Columbo, toisessa parissa ulkona 5 Indian Silver. Sen takaa nousee nyt 3.10 Hakki Kemp, kun toinen kierros täyttyy takasuoralla Nino Savoy ja se mennään 17.5. Viimeinen 500 metriä käynnistymässä derbyfinaalissa 19.97 ja 1 Nino Savoy johtaa rinnallaan 2 Eduspeedi. Johtavan takana tulee 3 Columbo, sitten kolmatta rataa etenevä 10 Hakki Kemp, toisessa ulkona 5 Indian Silver ja kolmannella seuraavana 4 Hukevan Kemp, sisällä tulee 9 Brave Melody. Loppukaarteessa on 300 metriä matkaa maali ja monta hevosta on vielä kamppailussa, kun 1 Nino Savoy johtaa rinnallaan 2 Eduspeedi. Eduspeedin takana on 5 Indian Silver ja sisällä tulee 3 Columbo. Loppusuoralla on runsaat 100 maalia ja 2 Eduspeedi jyrää kärkeen. Go Edu go! 2 Eduspeedi irtoaa muista. Kakkosena Nino Savoy, sen rinnalle 5 Indian Silver, joka kakkoseksi. Eduspeedi ja Jorma Kontio. Arvoisa derby-yleisö, tässä suuren suomalaisen derbyn sankaritteen mallia 1997. Numerolla 2 kilpailut Eduspeedi. Omistaa Tampereen Edu Team Oy.
rattailla Jorma Kontio, valmentaja Markku Nieminen ja hoitaja Sami Sandberg. Parhaat onnittelut. Voittoaika 15.8. Palkinnot luovuttaa maa- ja metsätalousministeri Kalevi Hemilä, Vermon varapuheenjohtaja Pertti Hartikka ja tasan 30 vuotta sitten ensimmäiset derbysäännöt laatinut Vermon hallituksen jäsen Lämminveri Raviliiton sihteeri Ragnar Muurin. Derbyvoittajia edustaa vuonna 1988 osaomistajana Dynamite-laukolla derbyn voittanut teollisuusneuvos Einari Wiedgren. Toisaalta sekin osoittaa, että luottamus hevosin oli kova, kun kakkosuosikki Indian Silverin selkä ei kelvannut. Sinä halusit olla edellä, kun ratkaisu tehdään. No kyllä, mä halusin siinä vaiheessa ratkaista että pelin, että alkaa nyt odottaa sieltä, että joku muu nousee sieltä takaa, niin se on semmoista sähläämistä, että kun pelissä on varaa, niin ajetaan eteenpäin. Silloin kun on lähdön paras hevonen, niin helppo on ajaa myös kuoleman paikalta. Tuo voittoaika 5.8 ei kerro ollenkaan sitä, mihin eduspiid olisi tänään pystynyt. No ei ollut kyllä läheskään. Kyllä tosi helppo oli meno, että se oli kyllä täysissä voimissa maalissa ja hevonen kyllä tuntuu, että se olisi mennyt mitä vaan tänään. Jos puhutaan viimeisen 10 vuoden ajalta näitä derbyvoittajia, niin sinä tunnet ne kaikki, paitsi että olet voittanut Luislaukolla, Silver Gamelle, Ebony Eyesilla, niin myös noita muita olet ajanut. Mihin kategoriaan sitten sijoitetaan tämä hevonen? No kyllä, se heti tulee siihen, että Houston-laukkohan on ylivoimainen ykkönen, mutta kyllä tämä hevonen voi jatkaa kanssa ihan mihin vaan, että niin tämän osoittaa kilpailu, mitä se on tehnyt, kun 4 kilpailua hävinnyt ennenkin varmaan laukanneena, että kyllä hevosen luokka on siinä näkyvillä ja tänään se tuli esille kyllä hyvin kanssa. Se on Jomppe kyllä ihan totta. Luokka tuli esille ja eduspiid oli tänään täysin ylivoimainen. Päivä on muutenkin tänään Jorma Kontion. Lämpimät onnittelut.